Täällä ollaan siis kauden 2015 äärimmäisen kauan kaivattu ja odotettu avausottelu. Siitä juuri vihellettiin käyntiin. Vastakkain siis kotijoukkueen JK, vierasjoukkueen Valkeakoskelta, eli Haka. Täällä on varsin mainio tunnelma, vaikka sää ei ehkä kauneimmillaan ole. Valkeakoskelta on komea vieraslössä saapunut paikalle ja kotikatsomossakin on mukavasti porukkaa. Kummatkin faniporukat pitävät varsin mainiota ääntä tällä hetkellä. Ja siellä sitten Haka yrittää rakentaa keskustan kautta tilannetta, mutta hienosti JK katkoo lähtee Tommikarin johdolla hyökkäykseen vasemmalle. Aba Hassinella nyt pallo. Sieltä lähtee palloa maalille, mutta Haka puolustus kipparinsa Mikko Innasen johdolla selvittää tuon tilanteen. Ja vapaa potku siitä keskialueelta Hakalle. Manu siinä sen verran käyttää kovia otteita. Pallo nopeasti liikkeelle ja nyt Innanen laittaa palloa. Sieltä haetaan multasta kärjessä, mutta JK-puolustus on tarkkana. Ja sieltä lähtee Maalinen jälleen oikea laitaa palloa boksiin. Ja siinä Hassinen ja 1-0! Ja kortin paikka vai ei, mutta vapaari ja kortti siitä kuitenkin tuli. Nikkilä pistää pallon siihen vierelle ja Innaselle. Inna etsii Latosaaren päätä. Sitä ei löydy, sieltä löytyy JK-puolustajien pää. Tilanne kuitenkin jatkuu. Jatkuu todella vaarallisen näköisesti. Ja sieltä tulee tasoitusmaali. Manu tekee jälleen töitä laajalla säteellä. Tommikari laittaa sen mainitulle Manniselle loistavan pallon ja Mikko Manninen rokottaa siinä entistä seuraansa. Hakan vapaa potkulla jatkuu. Ollaan Hakan kenttäpuoliskolla. Sieltä lähti Mikko Innasen pitkä vapari. Ja se löytääkin loppujen lopuksi boksista Joni Mäkelä, joka pääsee tasoittamaan tilanteen toistamiseen. Ei JK:lle tuo vapaa potku, siellä on Janne Korhonen pallon takana tietenkin tässä vaiheessa. Palloa boksiin ja siitä ei sitten seuraa muuta kuin se, että Pesonen käy nappaamassa pallon ja kesken Pesosen avauksen viheltää Pohjoismäki ottelun päättyneeksi.